Hyvät kaatuneiden omaiset, arvoisa kirkkoherra, hyvät sotajan sukupolven edustajat, miehet ja naiset. Tervetuloa katkenut taival muistomerkille muistelemaan 84 vuotta ajassa taaksepäin. Seinäjän pommituksen päivää. Tapahtuman järjestävät Seinäjän kaatuneiden omaiset ja sotien 39-45 Etelä-Pohjanmaa perinneyhdistys. Olen Jari Ojala ja juonnan tilaisuuden. Tilaisuuden kulku on seuraava. Allekirjoittaneen alustuksen jälkeen laskemme kukkalaitteen kaatuneiden omaisten toimesta. Sen jälkeen seurakunnan tervehdyksen tuo kirkkoherra Ari Auranen. Muistohetken päätteeksi Hotelli Alman tarjoamat kahvit, joista jo etukäteen lämmin kiitos Hotelli Almalle ja johtaja Heidi Ylikoskelle. Kun talvisota 30. marraskuuta 1939 alkoi, pommitti vihollinen heti viittä paikkakuntaa, Helsinkiä, Viipuria, Kotkaa, Hankoa ja Ensoa. Kaikkiaan sodan 105. päivänä pommituksen kohteeksi joutui 71 eri paikkakuntaa. Näistä moni useastikin. Talvisodan pommitusten surullinen saldo kotiseutu Suomessa. Menehtyneitä 956 henkilöä, haavoittuneiden yhden laskettu määrä 1840 suomalaista, lähes kaikki siviilejä. Rintama-alueen pommitukset olivat sitten oma lukunsa. Ilkka-lehti kertoo päämajan tilannetiedotuksessa seuraavaa helmikuun 30. päivän tienolta. Kolmas päivä vastaisena yönä suoritti vihollinen useita lentoja Hangon, Tammisaaren ja Koiviston seuduille. 3.2. kuluessa pommitettiin myös Mäntyluotoa, Tammisaarta, Keravaa, Loviisaa ja Kotkaa sekä joitain lähipaikkakuntia Seinäjokea ja Kuopiota. Joutsan, Vuokatin, Hyrynsalmen, Sallan ja Kemijärven seuduilla esiintyi pienempiä vihollisen muodostelmia. Petsamosta pommitettiin Nautsia ja Ivaloa. Vihollisen pommituksista kuoli tuona päivänä kaikkiaan 40 ja haavoittui 50 siviiliä. Karjalan kannaksella oli lentotoiminta tuona päivänä edelliseen päivään verrattuna vilkkaampaa. Muun muassa Viipuria pommitettiin useita kertoja. Tarkistettujen tietojen mukaan olivat vihollisen tappiot 11 lentokonetta. Hyvät läsnäolijat, Seinäjoen risteysasemaa ja kauppalaa pommitettiin vain kerran. Pommitusta tiedettiin odottaa. Olihan risteysasema oivallinen kohde ja tietojen mukaan pommitusta tai pommituksia oli vihollisen toimesta suunniteltu useita. Ilmapuolustusalue Seinäjoella oli toiminta valmiina. Väestönsuojeluharjoituksia oli pommituksen varalta pidetty. Ensiapuasemia perustettu sekä muut sotatilan toimet määräysten mukaan suoritettu ja tehty. Mutta tärkein puuttui. Ilmatorjuntaa ei ollut. Sotapäiväkirjaa tulkiten mahdollisesti ilmatorjuntakonekivääri tai kaksi olisi ollut, mutta varmuutta siitä en ole mistään löytänyt enkä saanut. Hyökkäys ilmasta yllätti. Sotapäiväkirjan mukaan hälytyssireenit alkoivat soida kello 13.33 kyseisenä päivänä. Ensimmäiset pommit putosivat tuosta sitten 7 minuutin kuluttua. Vihollisen tavoitteena oli ratapiha. 27 vihollisen pommikonetta kylvi tuhoaa taajamaan sen rakennuksiin mukaan lukien valtion viljavarasto, VR Vesitorni, joka on nykyisin yksi Alman hotelli rakennuksista. Yli 40 muuta rakennusta vaurioitui, josta 9 tuhoutui täysin. Noin 2000 metrissä lentäneiden koneiden pommitustarkkuus oli kuitenkin tuolloin heikko, ja iso osa pommeista putosi peltoaukeille
taajaman eteläpuolelle. Jälkiä pommitukopista lienee vieläkin alueella. Kaikkiaan pommia pudotettiin 180 kappaletta, josta 150 100 kilon pommia ja 50 kappaletta, 30 kappaletta 50 kilon pommia. Surullisinta oli ihmishenkien menetys. Kaikkiaan 13 siviiliä menetti henkeensä. Siviileistä 10, nähdäkseni lähes kaikki asemalla olleita matkustavaisia, menehtyi tällä alueella sijainneeseen sirpalesuojaan osuneen pommin täysosumassa. Nuorin oli 3-vuotias isänsä kanssa matkannut pikkupoika. Tästä johtuen muistomerkin nimikin on Katkenut taivaan. Hyvä yleisö, suuri ja mahtava pahan valtakunta tekee edelleen tuhotyötään Euroopassa, Ukrainassa. Konkreettisesti voimme todeta tämän myös täällä keskuudessamme täällä Seinäjoella. Ukrainan kansalaisia, enimmäkseen naisia ja lapsia, on sotapaossa. Ukrainan kansa on kokenut nyt 2 vuotta tuota kurimusta juuri tälläkin hetkellä. Ajatukset siirtyvät sota-aikaan täällä Suomessa. Miten kansalaiset kokivat sodan kurimuksen niin rintamalla kuin kotiseudulla? Kestivät sen kuka mitenkin. Kriisiapukin taisi olla vain läheisissä. Läsnäolijat, maanpuolustus on jokaisen kansalaisen velvollisuus, mikä on tahtonut unohtua syvän rauhan aikana. Se on myös valmiuden ylläpitoa, niin fyysistä kuin henkistä. Muistakaa, himmetä ei muistot saa. Ja välittäkäämme perinnetietoa myös lapsillemme ja lapsenlapsillemme. Laskemme kukkalaitteen Seinäjoen pommituksen menehtyneiden muistolle. Olkaa hyvä. Arvoisat läsnä olevat, Seinäjoen pommituksen muistopäivä tuo eteemme karulla tavalla sotahistorialliset tapahtumat 84 vuoden takaa. Ne ovat jättäneet syvän jäljen Seinäjoen keskustan talvisodan aikaiseen historiaan. Tuolloin sodan julmuus tunkeutui rintamalinjojen läpi sisämaahan saakka. Lentolaivojen pudottamat pommit kylvivät tuhoa, kuolemaa, pelkoa ja epävarmuutta. Tuon päivän raskain taakka yhdistyi läheisensä menettäneiden perheisiin läheisiin. Suru, kaipuu ja ikävä laskeutuivat laajan ihmisjoukon ylle. Tuhoutuneet rakennukset olivat rakennettavissa uudelleen, mutta mikään ei voinut tuoda takaisin kesken katkenneita elämän taipaleita. Vieressämme oleva katkennut taival muistomerkki symboloi sota-ajan raskaita taakkoja. Ja toisaalta se kertoo yhdessä selviytymisestä ja eteenpäin katsomisesta. Tämän muistomerkin äärellä tiedostamme, että vaikka pommituksen aiheuttamat menetykset ovat olleet äärimmäisen raskaita, toisiaan tukeneet ja voimansa yhdistäneet ihmiset ovat kyenneet nousemaan ja rakentamaan uudelleen tulevaisuutta. On tärkeää, että löydämme tänään perusteet yhteiseen tahtoon ja valmiuteen tukea toisiamme, rakentaa yhteisöä, joka ilmentää
välittämistä ja yhteisvastuuta. Tänään voimme rakentaa parempaa huomista yhdessä. Samoin joudumme toteamaan, että kaikki kansat eivät ole vapaina pommien jylinästä ja tuhovoimista. Ukraina on yksi näistä kansoista. Ajan kuvaamme liittyy Vanhan testamentin profeetta Jeremian välittämä lupaus. Minulla on omat suunnitelmani teitä varten, sanoo Herra. Minun ajatukseni ovat rauhan eivätkä tuhon ajatuksia. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Paavali puolestaan Uuden testamentin lehdillä kannustaa meitä toimimaan hyvän puolesta. Meidän ei pidä väsyä tekemään hyvää, sillä jos emme hellitä, saamme aikanaan korjata sadon. Paavali kannustaa meitä. Itsenäisyyspäivän ajan kirkkokäsikirjan sanoittamaan rukoukseen yhdistyvät sanat. Herra Jumala, taivaallinen Isä, me kiitämme sinua isänmaasta ja meille uskotuista tehtävistä. Anna keskuuteemme rauha ja sopu ja auta meitä pyrkimään kaikessa totuuteen ja oikeudenmukaisuuteen. Siunaa kaikkia niitä, jotka kantavat vastuuta yhteisistä asioistamme. Kiinnitä sydämemme taivaalliseen isänmaahan ja anna meidän voittaa katoamaton perintöosa. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme tähden. Kännykän esille ottamalla ja googlettamalla virsi 584 avautuu tuttu isänmaallinen virsi Siunaa ja varjele meitä. Veisataan tästä virrestä säkeistöt 1 ja 3. Virsi on 584 ja 1 ja 3. Siunaa ja varjele meitä. Kahvihetkeä, muutama informaatio. Heikki tulee varmaan kertomaan, vai kerronko mä sen? Ehkä huomasittekin, että seurakuntamme tiedotteessa oli jo keskiviikkoillasta tiedotetta. Eli tämän tarinaillan aiheena on semmoinen kuin saksalaissotilaiden ja suomalaisten naisten ystävyys ja avioliitot 1944-45. Ja siitä tulee kertomaan Oulun hiippakunnan teologi ja pappi Satu Saarinen. Ja hänellä on sitä omakohtaista kokemusta, koska hänen mummonsa oli yksi tuhannesta, jotka ystävystyi ja rakastui saksalaiseen sotilaaseen. Sai vauvan ja meni Saksaan ja tuli sitten vauvan kanssa pois. Hän on tehnyt asiasta myöskin kirjan. Ja todella tulkaa kuuntelemaan keskiviikkona 17.30 Kirkon Granni. Tervetuloa.